Johtaa niukasti! Vapami! Otsi pysyä lapin! Vapanetja poji! Yhden pisteen johto! Ikkele, ajan paikka! Syy! Johtaa yhdellä! Brava poji! Brava poji zaas! Johtaa yhdellä tuomarilla kaksi tasaa. Oma duuni, Kore! Ite alka! Tasoissa! Tasan! Etukäsi potku! Muutama sekunti vielä! Varkasi loppuvat polvi! Kaksi tuomaria tasaa, yksi vastustajalle. Vastustaja 1-0. Noin. Yksi yksi. Yhden pisteen ero. Vastustaja 2-0, kahdella pisteellä. Kädet alas, käsi alkaa, paina päätä. Pystyssä Kore, etu suoraan, takajalka. Ei tarvi muuta tehdä. Noin! Kierrä oikealle Kore, kierrä Kore oikealle. Noin! Aina kierto suuntaan. Kore, etukäsi alapotku! Etukäsi alapotku! Vastustaja johtaa 1-0 yhdellä pisteellä. Kore, pitää saa pisteitä! Kore, etusuora alapotku! Takajala alapotku menee aina! Etusuora alapotku! Kore, oot kaksi jäljessä! Takajala alapotku! Vielä kerran! Etu suoraan alapotku! Noin! Tasois! Yksi yksi. Kore, pisteitä! Nyt Kore, pari selkeätä osumaa! Takajala alapotku! Kaksi nolla vastustaja, yksi piste. Kore, oot yhden pisteen tappiolla.
Tarvit Kore 2 pistettä. Kore, pitää käyttää takaa jalkaa. Etujalasta ei tuu pisteitä, takaa jalkaa. Takaa jala alapotku. Nyt Kore pitää tyrmätä! Kore nyt etukäsi takajalka! Etukäsi takajalka! 4 pistettä eroa! Pitää tyrmää! Kore, mennä ulos! Kore nyt pitää... Pitää tyrmää! Kore, 10 sekuntia pitää tyrmätä! Takaa suora! Kääntä läpi, Kore! Kääntä läpi, Kore! Noin! Vielä!